Oletko käynyt kirjastossa Suomessa, Elena? Kyllä. Totta kai. Totta kai, Totta joo. kai. Joo, totta kai. Milloin viimeksi? Voisitko toistaa? Kiitos. Milloin? Milloin viimeksi? Milloin? Puoli vuotta sitten. Kyllä. Viimeksi kävin kirjastossa. Joo. Puoli. Puoli vuotta sitten. Kyllä, puoli vuotta sitten. Joo. Mitä halusit? Miksi kävit kirjastossa? No, minä haluaisin luen venäjä kirjoja, Kyllä. venäjä kirjoja. Joo. Kato, nyt lue Venäjän. Venäjän. Voisitko lukea, jos näet? Venäjänkielisiä. Elena. Kieli. Joo, venäjänkielisiä kirjoja. Kyllä, kyllä. Löysitkö, Elena? Kyllä. Löysit. Joo, okei. No, Turussa paljon Joo. venäjän kieltä. Venäjänkielisiä Kyllä, kirjoja. kyllä. Joo. On vaikea sana. Joo. Kyllä, kyllä. Joo, löysin, mitä halusin ja luin. Missä luit? Lukusalissa vai kotona? Missä sinä Kotona. luit? Kotona. Kotona. Kyllä, kyllä. Joo. Milloin menet tai aiot mennä kirjastoon? Milloin, Elena? Milloin? Joo, Tammikuussa. niin. Tammikuussa. Kyllä. Okei, tammikuussa vasta. Joo, Joo. miksi? Miksi? No, koska voi olla uusia kirjoja. Ahaa, joo. Eikö uusia Venäläinen. kirjoja tule? Kyllä. Kyllä. Joo, eli tammikuussa. Venäläinen kielisti. Venäläinen. Venäjän Venäjän kielisiä. kielisti. Venäjän kielisiä. Oho, Joo. onpas vaikea sana. Kyllä. Onpas vaikea sana, kyllä. Kyllä. Elena, kuvassa on monta kirjastokorttia. Kyllä. No, on ehkä tyhmä kysymys, mutta onko sulla kirjastokortti? Kyllä. Kyllä, joo, totta kai. Totta kai. Joo. Mitä tämä sana tarkoittaa, kirjastokortti? Miksi tarvitset sen? No, kirjastokortti tarvitsee kuin sain kirjoja. Kyllä. Jos haluan lainata. Joo, Kyllä. lainata, kyllä. Joo. Sitten laittaa tietokoneetta. Kyllä. Mä kirjoitan, tarvitsen Joo, kirjastokortin, kyllä. jos haluan lainata. Lainata Lainata. mitä? Lainata Lainata mitä? kirjat. Joo. Tai kirjat. Kyllä, jos haluan lainata kirjoja. Joo. Kirjat. Me emme tiedä, kuinka paljon lainat ja Kyllä. mitä, joo, millaisia kirjoja. Kyllä. Kyllä. Tai mitä vielä? Tai palaus. Palauttaa. Joo. Palautta. Palauttaa. Lainata, Ja ottaa palautta. kirja ja sitten palauttaa. Joo. Kyllä. Antaa pois. Kyllä. Joo. Kiitos. Tai antaa takaisin. Joo. Joo. Kyllä, kyllä. Kyllä, kiitoksia. Kiitos. Mavlon, onko sinulla kirjastokortti? Minun on. On, joo. No miksi sinä tarvitset sen? Kirjakortti. Kyllä. Joo. Kirjastokortin, miksi?
tarvitset sen kirjastokortin? Miksi sinulla on kirjastokortti? Miksi? Mitä sinä haluat? Minä luen kirjaa. Kyllä, kyllä. Joo, minulla on kirjastokortti, koska... Minä luen suomen kielen. Ahaa, suomenkielisiä kirjoja. Joo. Suomenkielisiä. Sana, lue. Suomen, sana, puhu. Suomenkielisiä. Joo. Okei, okay. Kirjoja, kyllä. Luetko lastenkirjoja? Luetko? Joo. Joo, kyllä, kyllä. Ne on hauskoja. Joo, hauska, kiva. Joo. Kyllä, lastenkirja on kiva ja hauska ja helppo. Okei. Okay. Helppo lastenkielen. Tämä helppo. Kyllä, kyllä. Luen lastenkirjoja, koska tämä on helppoa. Joo. Tämä on helppoa. Kyllä, kyllä. Milloin viimeksi sinä kävit kirjastossa? Viimeksi, mitä tarkoitset? Viimeksi, eli ehkä 2 päivää sitten kirjastossa, tai 3 päivää sitten, milloin? Joo, minä kirjastot tulen... Milloin? Maanantaina. Maanantaina? Tällä viikolla? Joo. No niin, joo. Viimeksi kävin kirjastossa. Maanantaina. Hyvä, joo. Kirjastossa maanantaina. Joo, eli tällä viikolla, tämän viikon maanantaina. Joo. Joo. Kyllä. Miksi? Minun lapsi haluat kuun skaska, как будет? Сату. Joo. Сату. Minun lapsi eivät halua satu kuunnella satuja tai joo. Lukea. Kuunnella. Joo. Joo, korva kuunnella. Joo, joo. Kyllä, kyllä. Tai minun lapsi tykkää. Joo, joo. Tykkää. Kyllä, minun lapsi tykkää kuunnella satuja. Kyllä, satuja. Joo, hyvä. Mavlon, oletko käynyt kirjastossa kotimaassasi? Sinun kotimaassa. Kirjasto? Kyllä. Sinun kotimaa, ei Suomi, ei Suomessa. Sinun kotimaassa. Kirgisiasta? Kyllä, kirjastossa. Sinä, kävitkö kirjastossa? Sinä? Ei. Tämä on eri kirjasto. Okei. Okay. Tämä on, koulussa on kirjasto. Aha, koulussa on kirjasto, kyllä. Joo. Mistä sinä olet kotoisin? Anteeksi. Mistä sinä olet kotoisin? Minun kotoisin Kirgisiasta. Kirgisiasta, no niin. Onko Kirgisiassa kirjastoja? Onko siellä kirjasto? Kirjasto on. Kyllä, kyllä. Kävitkö sinä kirjastossa Kirgisiassa? Kävitkö? Joo, kyllä. Koulussa on. Koulussa. No niin. Okei.
Okei, okay. Eli kuulun kirjastossa. Joo. Joo. Kuulun. Kyllä. Kyllä. Kävin koulun kirjastossa. Joo. Tai kirjastossa koulussa. Hyvä. Joo. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Missä on sinun lähin kirjasto nyt Suomessa? Missä kirjasto on? Kaukana. Nyt Suomessa? Joo. Joo. On kirjasto tämä Merikarto. Merikarton kirjasto on. Joo. Onko kaukana monta kilometriä tai lähellä? Vähän kilometri. Yksi Okei. Yksi kilometri. Yksi kilometri. Joo. No niin, no niin. Joo. Kyllä. Se on minun kodin lähellä. Joo, kirjasto on minun kodin lähellä. Joo, 1 kilometri. Joo. Kyllä, kyllä. Joo, okei. Okay. Milloin kirjasto on auki? Auki. Mavlon. Auki. Kello. Kello. Mitä? Joo. Auki. Kauppa on auki. Kirjasto on auki. Minä voin tulla kirjastoon. Auki. Kiinni. Auki. Joo. Milloin minä käyn kirjasto? Auki. Ei. Kato. Kello. Kello. Esimerkiksi joo, kello 9. Joo, ymmärrän. Kirjasto auki kello 9 mm-hmm. aamulla 9 tai kyllä. Ja illalla 4. Aha. Okei. Okay. Kyllä. Eli kello 9 kirjasto aukeaa ja kello 16, kello 4, se menee kiinni. Joo. Joo, kyllä, kyllä. Ja nyt minä kirjoitan, ehkä on vaikea asia sinulle, mutta Helena, kato, minä kirjoitan, kirjasto on auki 9. No nyt lapset siellä leikkivät. 9:00 illalla. 4:00. Minä katson Turussa. Kyllä, kyllä. Kato, 9:00 ja 16:00. 4:00. 9:00 4:00. Kyllä. Joo, kyllä, kyllä. Ja Elena Mavlon. Kato, miten sinä puhut, jos auki, mitä kirjasto tekee? Kirjasto aukeaa. Aukeaa. Kauppa aukeaa. Nyt minä kirjoitan. Tämä on tärkeä asia. Kauppa ei kun kirjasto. Kirjasta. Kirjasta aukeaa. Aukeaa. Kello. 9. Kello 9. Ja kirjasto menee kiinni kello 16. Kello 4 illalla. No entä sinun kirjasto, Elena? Milloin sinun kirjasto on auki, Elena? No auki on 9. Mhm. Kello 9. Hyvä. Kiinni 8 illalla. Menee kiinni. Joo. Joo, menee se kiinni. Menee kiinni. Kello 8. Ahaa. Tai 8. Joo, kato. Ei. 9. 8. Joo. Kauppaan.
minä menen mihin? Kahdeksaan. Kyllä. Kyllä, joo. Minä kirjoitan sinulle joo. 9:00–8:00. Joo. Kyllä. Ahaa, mutta miksi mulla on, pieni hetki, miksi mulla on se väärä, eli kello 20, kello 8. Joo, 9:00–8:00. Joo. Kyllä. Kyllä, kyllä. Hyvä, kiitos. Elena, Mavlon, kuuletko? Avaa mikke. Avaa. Joo, nyt on auki. Joo. Joo, okei. Okay. Kato, Turun kirjasto, Turku kaupunki. Joo. Maanantaina kirjasto aukeaa mihin aikaan? Maanantaina. Maanantaina aika 9. Joo. Kyllä. Kyllä. Kirjasto aukeaa 9:00. Kyllä. Ja menee kiinni. Kello? 20. Kyllä. Joo. Joo. 20 eli kello 8 illalla. Joo. Joo. Kyllä. Onko tämä siis Elenan kirjasto? Se on Elenan kirjasto kyllä. Turussa. Kyllä. No niin. Kyllä, kyllä, Elena. Tämä on sinun. 9:00–8:00. Joo, 9:00–8:00. Kirjasto on auki. No niin. Nyt mun lapset tappelee. Voi harmi. Joo, mutta Mavlon. Entä Kemin kirjasto? Kemin kirjasto. Perjantaina. Mihin aikaan kirjasto aukeaa? 10. Kyllä. Perjantaina 10. Joo. Ja 17. Hyvä. Menee kiinni. Joo. Joo. Kyllä. Kello 10 kirjasto aukeaa. Kello 17 se menee kiinni. Ja nyt Elena, anteeksi, sanotko, mistä ja mihin? 10:00 ja 5:00. Elena. 10:00. Hyvä. 7:00. 5:00. 5:00. 5:00. 5:00. Hyvä, kiitos, kyllä. 10:00–5:00. Joo. Elena, aivan oikein kiitos sinulle. Yes. Hyvä. Mavlon, sinun kirjasto vain 1 kilometri. Vain 1 kilometri. Joo. Ei ole pitkä matka. Miten sinne pääsee? Ehkä pyörällä, Mavlon. Tai ehkä sinä menet kävellen. Ehkä menet kävellen. Ei. Minä ei menen kävellen. Minä menen. Okei. Okay. En mene kävellen. Miksi? Minä menen miehen tai lapsen. Joo. Autolla, pyörällä, lentokoneella. Ei. Bussilla? Ei. Ei bussi, ei. Kävin auto. Autolla. Joo. Autolla. Inagda. Joskus. Joo, joskus. Joo, joskus auto. Joskus kävin.
Aha, eli sinä kävelet. Joo. Kävelet. No niin. No niin. Joskus autolla. Joskus autolla ja joskus kävelen. Joo. Joskus kävelen. Menen kävellen. Menen kävellen. Joo. Minä kävelen. Okei, hyvä. Kiitos. Elena. Kiitos, Mavlon. Nyt Elena. Joo. Mitä kirjastosta voi lainata, Elena? Millaisia kirjoja ja mitä muuta? Voi olla CD-levy. Hyvä, CD-levyä. Mm-hmm. Tai levyjä. Suomikieli. Nyt minä kirjoitan, on vaikea sana. Oppimateriaali. Oppikirjoja. Oppikirjoja. Oppikirjoja, kyllä. Mitä vielä? Venäjän kielistä kirjoja. Kyllä. Venäjänkielisiä kirjoja ja englanninkielisiä kirjoja. Minä en osaa. Joo, mutta voi lainata. Kyllä. Englanninkielisiä kirjoja. Hyvä. Erilaisia kirjoja. Kyllä. Erilaisia kirjoja. Joo. Kyllä. CD-levyä. Mitä muuta? Kyllä. Mitä tavaroita? Tavaroita. En tiedä. Katsokaa. Kitara. Näkyykö tämä? Joo. Vihreä, valkoinen ja ruskea. Joo. Mm-hmm. Ja как машинка-то называется? Ompelukone. Kyllä. Voin joskus lainata kitaran. Tai ruvi mieselle, hei? Se on porakone. Porakone. Joo. Kyllä. Porakoneen tai sitten ompelukoneen. Joo, kyllä. Ompelukoneen. Ja muitakin tavaroita. Joo. Kyllä. Onko sinulla kotona ompelukone? Ei, minä en osaa. Tykkäätkö sä? Sä et osaa. No. Ei. Onko sulla kitara kotona? Osaatko? Ei. Ei osaa. Hyvä. Entä onko sulla porakone kotona? Ei. Porakone. Ei. Ei. Okei. Okay. Ei mitään. Ei mitään. Ei mitään näistä. Ei tarvitse. Joo. En tarvitse noita tavaroita. Kiitos. Kyllä. Kiitos. Hyvä. Mavlon. Mikki, nyt auki. Joo. Mavlon, onko sinulla kotona, vaikka ompelukone? Ei, minun kotona on kitara. Kitara. Miksi? Mitä sä teet? Soitatko kitaraa? Minun veli kitara. No niin. Sun veli, mun veli soittaa kitaraa. Joo. Osaatko sinä? Osaatko? Joo, vähän. Vähän, okei. Hyvä. Onko kirjastossa, Mavlon, kirjoja sinun äidin kielelläsi? Eli, vaikka venäjänkielisiä kirjoja, onko kirjastossa täällä Suomessa? Ei. Ei ole. Ei. Oletko varma? Suomen kieli on. Okei. Okay. Ja englannin kieli on. Joo, suomenkielisiä ja englannin kielisiä. Joo. Okei. Okay. Ei venäjän kielisiä. Ja svenska on. No niin. Joo, mutta ei sitten, ei venäjänkielisiä kirjoja.
Ei. Venäjän kielen ei. Ei ole. Okei. Okay. Ei ole. Kyllä. Harmi. Harmi. Koska Turussa on. Helena kyllä lukee venäjänkielisiä kirjoja. Mathlon, onko sinun kirjastossa lukusali? Lukusali. Mitä tässä on se lukusali? Kirjasto, paikka ja sinä luet kirjoja. Tänne luet kirjastossa. Huone, kirjasto. Kirjastossa on huone, jossa kaikki ihmiset lukevat kirjoja. Joo, lukusali. Minä olen kirjastossa ja minä luen kirjoja kirjastossa. Lukusali. Kyllä. Onko sinun kirjastossa lukusali? Joo. Totta kai. Kyllä on. Mihin mä kirjoitan? Voi vitsi lapset. Vaikka tänne. Lukusali. Lukusali. Sali. Huone. Paikka. Jossa sinä luet kirjoja. Ei kotona. Kirjastossa. Kyllä. Hyvä. Elena, mitä tykkäät lukea? Millaisia kirjoja? Minä tykkään rakkausromaania. Joo. Ja как документальный, я уже забыла. Исторически. Historiallisia. Historia, kyllä. Kyllä. Elena, näetkö sinä, mitä minä kirjoitan? Kato. Näetkö, mitä minä kirjoitan ja tänne. Haluatko? Kyllä. Kyllä, joo. Nyt voit silmailla. Voit lukea ja sanoa minulle, mitä tykkäät lukea. Kato, historiallisia romaaneja esimerkiksi. Joo. Fantasia, kyllä. Fantasia, okei. Okay. Rakkauskirjoja. Kyllä. Kyllä. Vitsikirja. Anteeksi? Vitsikirja. No niin, jo hauskoja kirjoja, kyllä. Ja elämäkertoja. Elämäkertoja. Mitä tarkoittaa, Elena, elämäkerta? Elämäkerta. Se on kertoa. Kyllä. Voi olla ihmisiä kertoa elämää. Joo, eli joku ihminen. Joo. Joku, no vaikka presidentti. Geografia. Elämä kerta. Kyllä. Eli esimerkiksi, no vaikka Venäjän presidentti ja kyllä. Tämä tarina kertoo joo. Presidentin elämästä. Kyllä. Joo, hänen lapsuudesta. Tai työskentelä. Joo, kyllä. Lapsuudesta. Opiskelija. Kyllä. Vai. Joo, missä hän opiskeli? Kyllä. Missä hän oli töissä? Missä joo. Hän on syntynyt? Ja kuinka monta kertaa hän meni naimisiin? Ja kyllä. No. Elämäkerta. Joo. Kiitos. Hyvä. Entä Mathlon? Mitä tykkäät lukea? Onko sinun mikki auki? Nyt auki. Mathlon. Joo. Mitä kirjoja? Minä tykkään животных природа, как будет? Животных природа. Joo.
Eli ehkä siirtokirjoja, mutta jos eläin, karhu, ketto, jänis, hirvi, orava, kirjoja eläimistä ja luonnosta, luonto, природа, nature, luonto, ja. Luonnosta, kyllä. Okei, okay, kyllä. Ja lapsen... Детские сказки еще. Сатуя. Ластенкирьоя. Kyllä. Ластенкирьоя. Sitten, tai sitten Сатуя. Joo. Сатуя. Kyllä. Kyllä. Okei. Okay. Entä oppikirjoja? Mavlon. Oppikirjoja. Esimerkiksi Suomen mestari tai Oma Suomi tai joku muu oppikirja, suomen kielen kirja. Suomen kielen. Kyllä. Kyllä. Okei, kiitos. Kiitos sinulle. Mä laitan sinun mikin kiinni hetkeksi. Yes. Joo, kirjoja eläimistä ja luonnosta ja lastenkirjoja, satoja. Kyllä, kiitoksia. Nyt, Elena. Elena, kuuletko? Kyllä. Joo. Mä otan tämän ensimmäisen pois täältä. Joo. Voisitko lukea ja vastata? Kiitos. Näetkö, tarvitset kirjasta? Kortin. Voitko lukea, Elena? Kyllä, kyllä. Kiitos. Tarvitset kirjastokortin. Kyllä. Mihin menet ja mitä sanot? No, minä menen kirjasta. Kyllä, kirjastoon. Lainata kirjoja. Joo, mitä puhut? Nyt sinä olet kirjastossa. Okei. Okay. No, minun täytyy lainata kirja. Aha, minun täytyy. Ja. Tai tarvitse. Tarvitsen kirjan. Ei kun kirjastokortin. Kirjastokortin. Joo. Joo. Okay. Tarvitsen. Yes. Tarvitsen kirjastokortin. Elena, entä muita vaihtoehtoja? Mitä muuta voit sanoa? Tarvitsen kirjastokortin. Okei, okay, hyvä. Vielä. Minä haluaisin lainata kirjan. Hyvä. Joo. Mutta tai... minulla ei ole mitä? Minulla ei ole kirjastokortin. Mm-hmm. Kyllä, kyllä. Haluan lainata. Haluan sain kirjastokortin. Joo, haluan lainata kirjaa, mutta minulla ei ole. Ei ole. Ei ole mitä? Joo, ei ole kirjastokortin. Kyllä, kyllä. Saanko? Voinko saada? Kuinka voin saada? Tai kyllä. Kuinka voin saada sen? Joo. Kyllä. Onko sulla henkkarit mukana? Kyllä. Passi? Mikä sinulla on? Passi vai henkilökortti? Henkilökortti. Ajokortti. Henkilökortti. Okay. Henkilökortti. Kyllä. Joo. Eli on mukana. Tai passia. Joo. Kyllä. Okei. Okay. Elena, nyt sinä et löydä kirjaa. Mitä teet? Mitä sanot? No,
Minä haluaisin tilata tämän kirjan. Joo, kyllä. Mä en löydä. Mä en löydä tuota kirjaa, eli sä sanot, mikä sen nimi on ja mikä nimi on kirjailijan nimi. Suomen mestari. Okei, mä en löydä Suomen mestari. Suomen mestari yksi kirja. Kyllä. Joo. Kyllä, tai oppikirja. Mm-hmm. Ja voinko mitä varata vai mitä? Kyllä. Kyllä. Mm-hmm. Voinko varata? Joo. Voinko varata sen? Missä kirja on, Helena? Jos sinä et löydä, missä? Missä? Joo. Kyllä. Tai tietokoneella. Ei, kato, sinä et löydä kirjaa. Eli kirjastossa ei ole sitä Suomen mestaria. Eli missä kirja on nyt? Minä kysymys. Missä? No, minä kysyn sinulta, missä kirja on? Nyt minä kysyn sinulta. Missä kirja on? Ei ole kirjastossa. Jos ei ole kirjastossa, missä kirja on? Okei, ehkä Mavlonilla on nyt kirja Suomen mestari 1. Joo. Ja toinen ihmisiä. Kyllä. Joo, toinen ihminen. Toinen asiakas. Asiakas, kyllä. Kyllä. Joo, okei. Okay. Hänellä kotona. Kyllä. Joo, okei. Okay. Hyvä. Nyt Elina. Odotetaan vuoro. Joo. Vai juut? Eli sinä voit varata. Joo, voit varata kirjan ja tulet myöhemmin uudestaan. Joo. Kyllä. Palautat kirjan myöhässä. Ja mitä sinne täytyy? Juksia kiertä. Mm-hmm. Minä sakko maksaa. No niin, sinä sait sakon. Kyllä. Saitko? Joo, kyllä. Kyllä. No, minä en muista. No, voi olla palaus. И юксвико мёхимен. Ага. Или, като, сина сайт сакон, сейс миксе. Мита тапахтуй? Куска мина как, лай, палаутус мёхимен. Йо, палаутин, кирьян. Палаутин, кирьян, мёхимен. Йо, мёхимен, йо. Kyllä, myöhemmin tai sitten myöhässä. Kyllä. Myöhässä, joo. Myöhässä on parempi sana. Myöhässä. Joo. Ei ajoissa, ei. Kyllä. Myöhässä, kyllä. Joo. Eräpäivä on esimerkiksi tänään eräpäivä. Nyt sinun kyllä pitää palauttaa, mutta kyllä Elena tulee ensi viikolla. Joo. Elena on myöhässä. Kyllä. Joo. Kyllä. Kiitos, Elina. Hyvä. Mavlon. Joo. Kuuletko? Ymmärrätkö kaiken nyt? Joo. Onko ok? On. Hyvä. Okay. Kirjastossa ei ole sitä kirjaa, mitä haluat lukea. Ei ole sitä kirjaa, mitä sinä haluat. Joo, eli mitä sinä puhut? Mitä sanot? Ehkä sinä tarvitset apua. En tiedä. Kirjasto ei ole, mitä minä haluan. Joo, ei ole, mitä sinä haluat. Ei. Ei. Ei ole. Mitä puhut? Anteeksi, mitä sä sanot? Anteeksi, apua minun... Mm-hmm.
Joo, anteeksi. Joo, apua minulle. Joo, voitko auttaa minua? Joo. Kyllä. No, mitä tapahtui? Joo, minä voin auttaa. Mitä tapahtui? Joo, minä haluan kirjaa. Suomen mestari. Hyvin hyvä kirja. Joo. Mikä on kirjan nimi? Nimi. Kirjan nimi Junon varsa. Onko se lastenkirja? Amanda Wills. Onko tämä, sanotko uudestaan? Sano vielä. Sano. Nimi? Amanda Wills. Amanda, eli tämä on kirjailija. Joo. Ja Amanda Wilson, kirjan nimi. Joo, kirjan nimi. Junon varsa. Junon on varsa. Junon varsa. Joo. Joo, mä en löydä sitä. Ehkä sinä sanot väärin, mutta Amanda Wilson, kyllä. Onko hän kirjailija muuten? Amanda Wilson. Onko hän näyttelijä vai kirjailija? Hän ei ole kirjailija. No okei, okay. Anneta olla. Esimerkiksi hän on kirjailija. Joo. Sano vaikka, että minä en löydä Amanda Wilsonin kirjoja. Minä en tiedä missä. Joo. Joo. En Joo. löydä. Amanda Will. Onko tämä Wilson? Yes. Tämä Wilson? Ei. Will, kaksi L. Will, aha, L. Son. S. Nyt. Joo, onko okei? Okay? Nyt. Will, S, S. Will, S, joo. S. Tupla V, I, L, S, O, N. O, N, A. O, N. Miten se kirjoitetaan? O-N-A oli. Ah, Wills. Wills. No niin. Ahaa, Amanda Wills. Joo. Minä en löydä, kiitos, Amanda Wilsin kirjoja. Joo. Amanda Wilsin, kenen kirjoja? Amanda Wilsin kirjoja. Joo, mä en löydä. Voitteko auttaa minua? Joo. Kyllä. Kiitos. Ja nyt sinun lapsi haluaa lukea lukukoiralle. Katso, kuvassa on lukukoira. Joo. Joo. Ja nyt soitat kirjaston ja mitä sinä kysyt? Mitä sanot? Minä sanon... Mitä? Minä soitan Joo. kirjasto. Joo, trrrr. Turun kirjasto, Ksenia Afanasieva, hei. Joo, hei. Hei. Minun lapsi haluaa lukea kirjasto koira. Lukukoiralle. On
on kirja koira. Joo, minun lapsi haluaa lukea luku koiralle. Onko teillä? Joo, onko teidän kirjastossa lukukoira? Joo. Sinä kysyt, onko? Onko siellä? Joo, onko siellä? Kyllä. Onko siellä? Tai onko teillä lukukoira? Hyvä, on. On meillä lukukoira? Joo, voi minä käyn ja haken. Se on kirja. Joo, eli milloin? Milloin minä voin tulla lapseni kanssa? Lapsi ja minä, äiti. Joo, milloin? Maanantaina? Huomenna. Kyllä, eli sinä kysyt. Joo, sinä kysyt. Anteeksi, milloin? Milloin? Joo. Voin tulla lapseni kanssa. Joo, milloin? Ja minä vastaan. No, tiistaina kello 5. Joo, okei. Okay. On sopii. Voi. Kyllä. Tervetuloa. Se ei maksa mitään. Joo, tervetuloa. Kello 5. Okay, kiitos. Hei. Kiitos. Hei. Hyvä. No niin. Kaksi tärkeää sanaa. Palauttaa ja lainata. Helena Mavlon, toivottavasti osaatte. Kato, lainata. Kyllä. Ottaa, joo, minä lainaan kirjastosta. Joo, esimerkiksi tämän kirjan, joo, minä lainaan, lainata, ottaa ja menen kotiin kirjan kanssa. Joo, lainata ja palauttaa, antaa takaisin. Joo, palauttaa kirjaston. Kyllä. Lainata, palauttaa. Joo, ottaa ja antaa takaisin. Hyvä. Joo. Kiitos. Ja siinä kaikki ja tervetuloa Facebookiin illalla kello 8. Joo, kiitos. Tänään, Elena, me puhutaan siitä, että oletko aina myöhässä, myöhästytkö usein. Kyllä. Eli tervetuloa juttelemaan. Kyllä. Kiitos. Kiitoksia. Mavlon kiitos, Elena. Nähdään. Kiitos, hei. Kiitos. No moi. Tervetuloa.